Anteeksi, mitä? 8.3. Vai 10, kun se oli? Mä ajattelin ruveta huutamaan, koska mun ääni ei kuulu ikinä tarpeeksi kovaa tässä. Ei niin. Että kaikki kuulee. Mitä me tehdään? Lämmitellään ja sitten hyvät painot. Kulmasoutu, eli lämmitellään ylös, tehdään 8x3. Tehdään niin, että vuoron perään vaihdetaan kameran vähän äkkiä kädestä. Ja kun toinen irrottaa toista remmiä, toinen pysää toista tässä kiinni. Tässä on toi kamerajalusta, eikö sitä voi varmaan? Joo, voidaan käyttää tuota tripodia tuolla. Niin. On laihat, miten se pysyy pystyssä? Laiha vähän riippuu mistä kohdasta. Voitteko se kipata täällä, niin, kun antaa käteen? Mitä? Vittu pillittäminen saa taas kuulua. Kärsä rupeaa alta päin. Liikki hirret päähän. Huumetranse. Huumetranse. Lämmitellään ja sit ruvetaan kuvaamaan. Joo. Halo. Halo. Onko Vilen joksunut? Puhelimessa. Joo. Pitäis tehdä. Tehdään vaan. Meillä on tilattu tämmönen 8x3 täällä. Joo, no tuo vailla. Värit on ruotsia tänään, Sweden. 130. Joo, eli nyt tehdään niin nopeeta, kun pystytään 8.3. Utti. Kato, se on vihainen taas. Voi juman kautta, se on vihainen. Pyörii tossa. Tosi. Ignoraa täysin. Katonko hyvät laakerit. Kato, mitä vihainen. Ei. Tosi on todella vihainen. Kato. Laitoin minuutista pyörii. Kuvanen euron tanko. Hei. Mä teen ekaan, kun ne pyörii. Että älä tee, ei oo hyvä. Ei oo hyvä, kun voi sanoa. Kato, kun menee. Pyörii, kun sorvi olis. Tuhannen euron tanko. Herskatti vielä. Herskatti. Nyt ennätys. 83. Vuoron perään. Kamera käy. Niin nopeeta, kun pystytään. Tää on siis lämmittely. Joo. Rupee namuttelee. Kaks tehty. Joo. Hengästyt. Hyvä. Kolme tehty. Ottaa takareisiin. Vähän eilisen jälkeen. Neljäs kiekko lähti sulla. Otta happea. Mitä? Otta vähän happea tää. Vähän joo. Voi välit. Ei saata. Ei saa. Ei saata taas. Ei saata. Oi vitsi. Oi oi. Viides. Pumppi. Pumppi.
Oi vitsi. Kuudes kiekka. Kaksi vielä. Joo. Vielä yksi. Oi vitsi. Oliko se siinä? Sulle vielä. Oi. Oi vitsi. Hyvä. Aja 80 muuta. Mä korran mun raskaammat. Joo niin, enemmän tietenkin kuin minä, joo, pakko. Mitä? Kyllä. Meillä on semmonen, että 100 kiloa on kutonen, 90 12, 110 kutonen, 80 12, 126 70 12, 130 ja 60 12. Joo. Ja pienennetään sitä pidempää sarjaa ja kasvatetaan lyhyempää. Erikoinen. Tehty tää eri lailla aikaisemmin, mutta mä teen 10 kiloa pienemmillä, kun mä oon 10 kiloa pienempi. Eli kutonen eka. Sulla on väärin toi tuolla. Oh. Hei, kun 80 toi sali. Ei, kun mulla olisi. Oi vittu. 12. 1. 2. 3. 4. 5. No niin. 6. Puoliväli. 1. 2. 3 vielä. 1. 2. Hyvä. Korotettiin siis 110 ja 80. Joo. Tuli tosiaankin oli äsken toi 170. Kutonen tällä 2. 3. 4. 5. 6. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, no niin, 7, 8, 4 vielä, 1, 2, 3, hyvää. Höyryjuna työstä. Olemme menossa tuolla tossa. Nyt on... Onko siellä oikein? Oh. 20 olisiko 70? On se. Kyllä se on joo. Olisi niin. On niin vaikeeta laskea nyt. Eli kuton. Nyt paino. 1. 2. 3. 4. 5. Hyvä!
No niin. Forkut. Hörppääpä siitä. Forkku kuolema nyt. Nyt on ilkeä. Nyt sattuu. Sit vaan. 12. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ei. Ei nolla. Vittu, menee kolme. Nolla. Liikkeiden vaihto. Ja tää meidän jalkareiden seuraava. Tehdään reidet ja selkä samalla. Tuppas tekemään sitä 30 ja 60. Nyt on tiukka kutonen sitten. Pitääkö toi repi alas sulle? Ei pidä. Saat ite. Kivi taskussa. Joo, haettiin kivi tuot ulkoa. Kutonen sillä. Le sex. No niin. Nyt on tiukka. Nyt on tiukka setti nyt. Ykkönen. Kakkonen. Kolme. Neljä. Viis. Hienosti menee. Hyvä. Takaraivo alkaa olemaan kyllä lattia se kohta. 12. No niin. Kaksi, kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista. Ollaan keksitty paras yhdenkäinen selkäliike, mitä on ihmiskunnan historiassa. Tää on aivan loistava. Siis tää on järkyttävän hyvä. Hyvä. Viis. Pakkoja siihen. Neljä. Ykkönen. Kakkonen. Kolme. Supistaa viimeisen. Rauhas vaan. Hyvä. Alemmas. Tää latse ei aika käsin. Joo, vähän. No ihan vittu alas. Ihan tänne alakin. Kestä sit tää menee perille. Neljä. Ja sitten viisi pakkoa päälle. Ykkönen. Kakkonen, revi. Kolme, hyvä. Kaksi vielä. Hyvä, vielä yksi. Aika mielenkiintoinen. Joo. Aika kova venytys. Huonon perään tehdään käsiä tässä. Vielä itse yksi. Sitten haetaan viisi siihen. Nyt lähti ihan rauha, nykäsi. Ykkönen, rauhas, just noin. Selällä lähti tekemään. Hyvä, kaksi, samalla lailla. Kuminauha. Kolme. Neljä. Hyvä. Myöskin sinun. Oh. Natalia Feijaiset, 150, vitonen, 100. Ootakos? Meillä on tämmönen ryppäle tässä keskellä. 155, 146, 130, 7. Mitä mä sekoin? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuntila 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja forkkutauko väliin vaan? Saatko itse sen vai pitääkö avittaa? Kyllä mä saatan, varmaan. Millä sä saat? Elikkä femma?
rypäleen kanssa. 1, 2, 3, 4. Kylläpä se liikkuu kemmin. Mä oon sellainen ongelma tässä, mikä huomattiin teidän jalkareilissa. Tällä ruotsalaisella on voimat lisääntynyt aivan älyttömästi. Mutta sit se oireilee niin, että polvi vähän otti nokkinsa eilen taas. Mutta voima on tullut melkoisesti lisää. Ja tällä reenillä, missä tapetaan hermotus joka kerta. No niin. Kutonen nyt. Ja sit lähti. 1, 2, 3, 4, 5 ja vielä 1 sieltä. Vedä nyt. Hyvä. Mahtaa painaa. 7. Mennään sit, jos ei mene, niin pakkiksi saa täyteen. Vittu nää forkut oikeesti huonoa nyt. Rypäleet liikkuu. Sama vauhti koko ajan. 7. 7 rypäleet. Ryppä. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä! Menee aika hienosti. 820. Nyt on aika vahvan näköistä meininkiä. Hyvä. 8 sillä. Hyvää suorittamista on nyt kyllä. 1, 2, 3, 4, 5, no niin, 6, 7, 8. Can you come hit me? Okay, you're a new. 9. 110. Voipi vähän tuntua. Fortnissa, se on muualla. Sit lähtee. Oi, saa. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Hyvä. Löit mua taljalla käteen. Niin löi. Löit mua taljakokalla käteen. Saat vaan anteeksi. Tän kerran. Noni. Kymmenen. 10 pitäisi tehdä sillä. Se on aika paljon, mutta kyllä se tulee. Joo. Kun rypäle käteen mennä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Hieno setti. Äijä suorittaa. Mitä on suorittaminen ruotsiksi? Suorittaa. Utföra. Utföra. Ja utföra. Vittu hei. Mihin sattuu? Forkut, selkä, happi. Forkut, tässä järjestyksessä. Forkut, selkä, happi. Ei se mitään, hyvä järjestys. Ihan ok. No. Voin sanoa, että aika komea sarja. Tässä on kaikennäköisiä tehty, mutta toi tämmösen, tässä on nyt kuritettu selkää tai mukavasti, niin sen jälkeen tommonen hyvä sarja vielä. Niin ihan ok. Hyvä. Todella hyvin mennyt perillä ja tekniikkakin sillä on kuitenkin kohtalaisen hyvä. Me on kohtuullisesti toistoa sai saa sarjaa. Joo. Aina saa taaksepäin nojata, kunhan ei tee nyt käytöstä ja sinähän et sitä tee ikinä. Että se... Joo, välillä liinaan pikkasen taas, mutta ei tuossa semmoista niinku tosissaan. Ei tuossa takarekyyliin, mikä joo. On se, että lyödään vastaan, että se supistaa, niin se on hyvä tuo. Aika loistava. Oli hyvä. No niin, ollaan täällä peijaisissa, niin tehdään tällä pailuna.
otetaan pois, 25, tehdään tuplamäärä, mitä tuli ekalla, lyödään takaisin ja tehdään sama mitä ekalla, pakko toistaa. Hyvä set. Kolme, neljä, viisi, kuusi, seiskan teet. Viisaskin on iso mulla samassa. Joo. Mutta tota välissä on vielä toi tapposarja tuolla. Nyt siis 14. Miten sillä forkat? No ne meni vähän, mutta... Huonossa happeessa. Kyllä se kesti. 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, hyvä! Nyt pitäis olla 7. Oi veljet! Oi veljet! Ei. Ei se oo. Oi veljet. Oi veljet. Puuduttaa tää kyynä alas. Utti valitaan kaikki levyt on pois. Täällä on Utti sulla. Saa ottaa. Joo. Meillä on tää painopoika täällä. Tää hoitaa meidän nää. Kumet ja painot. Pitikö täyttää tän samalla kun me joo. Täyttää jo apulla tuon rajan painot. Kyllä on niin tuki läänistyy. Niin. Käsin on ollut semmonen liina. Concierge, concierge. Mä otin tartu. Milloin siis tyylikäs kuva? Aurinkolasit päässä. Ei oo ikinä tyylikästä, jos on aurinkolasit päässä. Oi, se on tota... Niin joo, aivan. Sartsevin etuanatominen yksi parhaimmista roukoista, mitä tota no kellään on. Olisiko näin? Kyllä. Ihan helvetin kova. Äärettömän hyvät etureidet. Tiukka pakki ja hyvä näköinen, hyvä mallinen kaveri muun. Sartsevin etuanatominen. Sarsen. Se on hienon näköinen etuanatominen. Mistä Serbiasta se on? Ja jostain sieltä entisen Jugoslavia Serbistä. Itä-Euroopasta varmaan se tästäkin pakolainen. Entisen Jugoslavia alueelta on se. Hieno etuanatominen. Pyrkeen hieno. Ei voi muuta sanoa. Tää on vielä ihan menestyksikä sukka. Hät on luoma. Muscle headset in the house. Mitä poikka kädet? Tehtiin tota... Tehtiin vähän selkeä. Teetti tänään? Tehtiin. Mä teen vielä. Suosittelen koittamaan hakissa selkeä meinaa. Oli kyllä aivan loistava veto. Mitä? Hakissa selkeä? Hakissa, lyöttäis. Älä kerro miten, antaisin mennä ensin kokeilemaan ja kuvataan. Niin. Ei, tää kyllä. Se oli kyllä hyvä. Antaisin se komediaosuusta tuon noin. Muscle headsin hakkyykyssä tekemässä selkeä. Ei, mutta se oli hyvä. Se oli jännä. Joskus ollaan testattu sitä vähän sen jäsen. Siihen vaan ulkopuolella sitten kahvasta. Siis mun pituisella sireenikin vähän mua lyhkäsen, mutta hyvin vähän se jännä kulma, kun se tulee just niin oikeasti. Se, eikö mikä voi olla saunan jakkarasi? Niin, se on jo. Sitten taas saa kyllä kahvistukset olla ehkä. Sauna ja korkeammalla korolla varustettu näissä. Täällä herjataan taas pientä miestä. On ihan oikein. Ei se mitään liittykää vaan jonoon Suomi 24:lle. Pärskele. Oli ihan hyvä jumppa. Oli joo. Tarvittaa tuo forkku oireilee. Ei se mitään, se rupesi oireilee vasta lopussa. Polvi paskaksi eilen ja... Se arvittaa enemmän. Tää nyt on semmonen, mikä tietää, että tää korjaantuu tästä. Näin. Ei hyvä.
Koska se jalkareenestä tauko etureenestä treeneistä. Tekis aina vaan takareenit jalkapallon treeneistä. Sä voit pitää taukoa, niin mä voin tehdä semmosen kovisetteen jalan. Älä nyt viittää. Älä kääntele veistä. Hyvät kaksi treeni eilen ja tänään, vaikka se eilen jäi kesken, niin tavallaan on hyvä fiilinki jäi siitä. Kyllä, homma toimii. Voitais pistää pakettia pulkkaa ja risut ja ruusut koppaa ja pyyt pivoa oksalta ja hanskat santaa ja kyllä. Munat hiekkaa ja joo. Sen semmoista ja lähtee kotiin palautumaan. Joo. Haetaan vettä vähän palkkareihin tuosta vesihannasta. Yläkerran vessa on turvallinen. Alakerran vessassa ei parane hakea vettä. Paha nykyään kyllä. Oikeasti järkeä. Joo, ei pysty. Eli jatsotte paniikkiin. Ei, mutta se, se on niinku... Jotkut asiat vaan on liikaa. Joo. Ei pysty toleroimaan kyllä tätä. Ei. Sellainen diffuusio. Kyllä. Mitä se on? Mutta voi ei. Herki. Voi veljet. Nyt mennään palautumaan. Huomenna nämä lehdet ennen kuin lähdetään. Joo, luetaan kaikki. Kuka tänne on tuonut arkista? Mika toi, kun se muuttaa, niin se toi kaikki nämä läpyskätyt. Mä en ole eläessäni ostanut yhtäkään tuollaista. No minäkään. Mikä reeni meillä on huomenna? Käet. Ei saatana. Taas. Miten niitä tehdään koko aika? Eihän ne ole koko ajan. Ihmekä se kasvaakin. Heillä oli jalat, jalkapää, se oli lepo. No sitten oli kädet ja sitä ennen oli selkää ja sitä ennen oli rintaa. Tolleen se kiertää. Vähän niinku maa noin aurinkoja. Mä en sano, että maakuulta. Maa aurinko, maakuulta. En sano. Ajattelin hetken. Ei kai siinä sitten mitään muuta kuin 5 minuutin outroja pystytään ne pyyt sinne pivoon takaisin. Pysäytön nauha.